Oikein hyvää huomenta teille kaikille ja minä olen tosiaan Kirsti Sainola Rodriguez, niin kuin tässä jo sanottiin, mutta ei niin kauan ole sitä väittelemisestä sentään kuin 10 vuotta, että siitä on, se oli vuonna 2009, kun väittelin aiheesta transnationaalinen osaaminen, uusi terveydenhuoltohenkilöstön osaamisvaatimus. Ja tässä esittelen teille lyhyesti niitä tutkimukseni käsitteitä ja lähtökohtia hyvin lyhyesti ja sitten joitakin sen tutkimuksen tuloksia. Ja vaikka esittelen näitä tuloksia tutkijana, niin minulla on kyllä hyvin, mulla on niin pitkä työkokemus tähän mennessä jo kertynyt, että mulla on sitä kliinistä työn kokemusta myöskin, että olen hoitanut ihan sairaanhoitajana maahanmuuttajia psykiatriassa ja olen ollut myös töissä vastaanottokeskuksessa eniten ehkä siinä ryhmäkodin puolella alaikäisten turvapaikanhakijoiden kanssa. Ja mennään sitten tuota, saako tätä muuta kuin tästä? Joo. Ehkä tämä minun sellainen, niin kuin, sellainen yleisidea on, kun läksin tätä tutkimusta tekemään, niin minä läksin hyvin tämmöisestä kulttuurispesifisestä ja näkökulmasta, mutta kyllä se minulla siinä tutkimuksen aikana jo laajeni enemmän tämmöiseksi monimuotoisemmaksi näkökulmaksi. Ja olen ollut tässä muutaman vuoden osa-aikaisena tutkijana semmoisessa Multitrain-hankkeessa, joka tutkii maahanmuuttajataustaisten työntekijöiden sopeutumista sote-alan työyhteisöihin, lähinnä sairaanhoitajia ja lääkäreitä, niin kyllä siinäkin olen huomannut, että me lähdettiin siinä tutkimuksessa hyvin tämmöisestä monikulttuurisesta lähtökohdasta, että miten tämä kulttuuri näkyy siellä ja otetaan huomioon siellä työyhteisössä, mutta kyllä työntekijät ja maahanmuuttajat itsekin haluavat nähdä sen vähän laajempana asiana, että työyhteisössä on monenlaisia erilaisuutta tuovia tekijöitä, että se kulttuuri on sellainen yksi näkökulma, mutta että kyllä läksin hyvin tämmöisestä monikulttuurisesta lähtökohdasta. Ja tässä ihan vaan lyhyesti se, että tämän monikulttuurisuuden ympärillä on paljon erilaisia käsitteitä ja monisyisiä käsitteitä, joita me käytämme aika sujuvasti päällekkäin ja vierekkäin ja miten vaan, mutta sen verran tässä taustaksi sanon ennen kuin menen transnationalisuuteen, että monikulttuurisuus on ehkä yksinkertaisuudessaan vain tila, jossa on eri kulttuureista tulleita ihmisiä. Olipa se sitten töissä tai yhteiskunnassa tai sairaalassa tai missä tahansa. Monimuotoisuus on vähän laajempi näkökulma, jossa otetaan huomioon muut erilaisuuden lajit, ehkä sukupuolta, ikää, vammaisuutta, ihmisen eri ominaisuuksia, koulutusta, muuta sosiaalista taustaa. Ja monikulttuurisessa hoitotyössähän on yksinkertaisuudessaan kysymys vaan siitä, että otetaan huomioon eri kulttuureita siinä hoitotyössä ja huomioidaan siitä kulttuurisesta tulevat erilaisuudet. Ja sitä sen tyyppisiin asioihin koulutuksessa kiinnitetään huomiota. Transkulttuurisuus, sitä meidän hoitotyön tieteellinen lähtökohta on transkulttuurisessa hoitotyössä, ja siitä ehkä on kuuluisin teoreetikko Madeleine Leininger. Ja minun tietysti pitää tässä mainita ehkä se, että tämä mun näkökulma on hoitotyön ja hoitotieteellinen näkökulma, koska minä olen lähtökohtaisesti sairaanhoitaja. Mutta transkulttuurista hoitotyötä, mutta transkulttuurista psykiatriaakin on olemassa lääketieteen piirissä. Että meillä Suomessakin muun muassa Antti Pakaslahti on hyvin ansiokkaasti kehittänyt tätä transkulttuurisen psykiatrian tutkimusta ja ajatusta. Ja transkulttuurisen hoitotyön perusta on antropologiassa, jossa ajatellaan nimenomaan, että se kulttuuri on arvoja, uskomuksia ja ihminen sosiaalistumisprosessinsa kautta sitten omaksuu tietyn yhteisön arvot ja näkökulmat. Ja sairaudessa myöskin se näkyy sillä tavalla, että ne ohjaavat sitten ihmisen sairaus- ja terveyskäyttäytymistä. Kulttuurinen kompetenssi on taas sellainen käsite, jota käytetään vain oikeastaan millä alalla tahansa kuvaamaan sitä tietoa ja taitoa, mitä kulttuurin huomioiminen siinä työssä tarkoittaa. Ja meillä hoitotyössä siihen katsotaan kuuluvaksi tämmöinen kulttuurinen herkkyys ja tiedon ja taidon
se eräänlainen synteesi ja prosessinomaisesti tämä ihminen kehittyy sitten tässä kulttuurisessa kompetenssissaan. Ja siinä on kehitetty monenlaisia hoitotyön ja kulttuurisen kompetenssin malleja. Suomessa ei juurikaan ole vielä omia kulttuurisen kompetenssin malleja. Me käytetään näitä ulkolaisia, ehkä just tätä Leiningeriä ennen. Sen takia mainitsen tämän tässä, koska minä itsekin kun läksin tämmöisestä kulttuurisen kompetenssin ja monikulttuurisen hoitotyön lähtökulmasta, niin minä käytin ensimmäisessä tieteellisessä artikkelissa tätä Kaikeret David Hisarin kulttuurisen hoitotyön tarpeen käsittelymallia niin kuin viitekehyksenä, että katsoin potilasasiakirjoja, että miten tämmöinen kulttuuri oli huomioitu. Siitä minulla ei ole täällä niin kuin enempiä tutkimustuloksia, koska ne on hyvin yksinkertaisesti sanottu ne tutkimustulokset siitä, että sitä kulttuurista tarpeen määrittelyä niiden asiakirjojen perusteella oli tehty niin vähän. Sitä ei oikeastaan ollut. Ainut mitä siellä oli huomioitu, oli tulkin käyttö, mutta muu kaikki kulttuurinen dimensio oli siellä, että sitä ei oikeastaan. Oli siinä vähän muutakin tutkimustulosta, ettei nyt artikkeli tullut pelkästään siitä, että tulkki oli huomioitu, mutta kuitenkin. Ja sitten tämä minun kysymys, että riittääkö hoitotyössä ja hoitamisessa tämä kulttuurinen huomiointi, kun meillä on niin paljon muitakin asioita, jotka vaikuttavat ihmisen ja erityisesti turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten terveyteen. Eli monenlaiset stressitekijät ja mitä tässä alkupuheenvuorossa presidenttikin sanoi, että nämä ihmiset on hyvin haavoittuvassa asemassa, maahanmuutto jo sinällään, kaikki sosiaalisen aseman muutokset, työttömyys, yksinäisyys, menetykset, vainoja, sotakokemukset, Suomessa koettu rasismi ja omassa maassa koettu syrjintä ja monenlaiset muut ihmisen henkilöhistoriaan liittyvät asiat voi vaikuttaa ihmisen terveyteen ja vaikuttaa siihen huonontavasti. Ja jos tämmöisiä kulttuurisia erityispiirteitä korostetaan, johtaako se jopa tämmöiseen stereotyyppiseen ajatteluun ja ehkä sellaiseen tyypittelyyn enemmän kuin sellaiseen potilaan hyvään. Et kulttuurit ei ole sillä tavalla yhtenäisiä, että kaikki lainalaisuudet niin kuin olisi tietyssä kulttuurissa olemassa, vaan kulttuurin sisällä on sitä vaihtelua yhtä paljon kuin kulttuurien välilläkin. Ja myös se, että mekin tässä tutkimuksessa kysyttiin sitä jossain kysymyksessä, että miten se kulttuuri vaikuttaa siihen terveyteen, niin monesti ihmisen on hyvin vaikea itse sitä arvioida, että mikä siinä omassa kulttuurissa on sitä, joka vaikuttaa siihen terveyteen. Että kyllä ne on yleensä hyvin sellaiset arkipäiväiset asiat, mitä osataan sanoa, että siitä johtuu, että terveys on huono, että se on vaikea sitä arvioida. Ja sillä tavalla maahanmuuttajien kohdalla tämä globaali liikkuvuus, ihmiset liikkuu tänä päivänä enemmän kuin koskaan aikaisemmin, niin se tuo tämmöistä lisääntynyttä kirjoa hoitohenkilökunnalle, että meidän niin kuin sillä tavalla meidän mahdollisuus tuntea ja tutustua kaikkiin kulttuureihin, mistä meidän potilaat tulee, niin se on aika mahdotonta. Se on hyvää, että jos pystyy, mutta ehkä olisi niin kuin helpompaa saada joku semmoinen universaali näkökulma kohtaamiseen, ettei tarvitsisi niin sanotusti opetella kaikkien kulttuurien diksejä. Ja just jota sanoin tuossa aikaisemminkin, että se maahanmuuttajan sellainen niin sanottu sosiaalinen ja poliittinenkin konteksti, niin se on suurempi kuin se kulttuurinen konteksti. Ja myöskin tämä epätasa-arvo, mikä liittyy maahanmuuttajien terveyteen ja terveeksi kokemiseen, terveyspalvelujen saatavuuteen, niin se ei tutkimusten mukaan tämä kulttuurinen kompetenssi ja sen lisääminen hoitotyön henkilökunnan koulutuksessa ei ole vähentänyt sitä terveyteen liittyvää epätasa-arvoa. No, tämä transnationaalisuus on käännetty sitten pitää tässä vaiheessa mainita, että tämä transnationaalisuus tuli mulle niin kuin tutkimusnäkökulmaksi. Mä en sitä itse keksinyt. Minä olin siinä monikulttuurisuuden tiellä, mutta minä pääsin mukaan sellaisen Peter Koenin, amerikkalainen Montanan yliopistosta oleva tutkija, joka tuli Joensuun yliopiston, voitteko kuvitella sinne
sinne ihan, jossa ei nyt pitäisi olla mitään, niin hän tuli sinne ja halusi tutkia tämmöistä, että miten nämä maahanmuuttajat, ja kun on suomalaisen tämmöinen hyvin homogeeninen väestö, että miten ne kohtaa ja onko siinä jotain tämmöistä semmoista yhteistä tekijää tai nimittäjää. Ja hän tuli tutkimaan sinne ja minä pääsin hänen semmoiseksi eräänlaiseksi tutkimusassistentiksi. Ja hän sitten pitkään mulle puhui tästä transnationaalisuudesta, kun minä yritin vaan sanoa, että meillä on vaan tämä monikulttuurisuus täällä Suomessa ja tämmöinen kulttuurinen näkökulma, että mikä ihmeen näkökulma se tämmöinen transnationaalinen näkökulma on. Mutta kyllähän oli vakuuttava ja minä läksin hänen mukaansa tekemään ja se oli hieno matka, hieno tutkimusmatka. Et tein hänen kanssaan tutkimusta ja sitten vielä itse jatkoin sitä tutkimusta sitten vielä omalla aineistolla. Mutta tämähän on käännetty tämä transnationaalisuus, meniköhän tämä nyt jotenkin pahasti, kuuluuko vielä? Kuuluu. Semmoiseksi ylirajaiseksi ja ylikansalliseksi, mutta kyllä käytetään ihan tätä transnationaalisuuskäsitettäkin, eikä se ole semmoinen virallinen viitekehys. Mekin puhuttiin vaan transnationaalisesta osaamisesta, että ei sillä mitään semmoista omaa teoreettista viitekehystä ole, eikä oikeastaan omaa kulttuurin määritelmääkään, että ehkä se enempi on semmoinen niin kuin, ei niin rigidi, vaan sellainen niin kuin eläytyvän ymmärtämisen ajatukseen liittyvä kulttuurinen käsitys. Ja myöskin se, että ihmisen tämä identiteetti ei ole välttämättä semmoinen kulttuurinen identiteetti, vaan se voi olla semmoinen transnationaalinen identiteetti, kun ihmiset liikkuu paljon ja saavat vaikutteita eri paikoista ja ajoista, että se ei sillä tavalla ole niin ehkä kiinteä. Ja sillä tavalla tätä transnationaalisuutta on tutkittu köön, ja Marja Tiilikainen on muun muassa tutkinut näitä transnationaalisia verkostoja, jotka vaikuttaa ihmisten terveyskäyttäytymiseen, koska ihmiset pystyy tänä päivänä olemaan yhteyksissä. Et kun lähdetään omasta maasta toiseen maahan, niin sehän ei välttämättä tarkoita sitä, että sit niitä pitää niinku käyttää juuri sen maan terveyspalveluja. Niitä pystyy käyttämään nettien ja videoyhteyksien välityksellä paljonkin kyselemään asioita omasta maasta, miten hoidetaan. Marja Tiilikainen on tutkinut nimenomaan somalialaisia, jotka paljonkin käyttävät parantajia tämän etäyhteyden kautta ja kyselevät neuvoja ja yhdistelevät näitä omia ja länsimaisia lääketieteen tapoja hoitaa, että tällainen niin kuin, tämmöinen mahdollisuus käyttää niin kuin koko globaalisti erilaisia. Miten musta tuntuu, että tämä tippuu nyt? Erilaisia mahdollisuuksia hoitaa terveyttä, niin se on parempi. Et se ei ole semmoista, niin kuin Suomesta ihmiset lähti Amerikkaan silloin joskus 30-luvulla. Silloin lähettiin ja siellä oltiin, eikä sitten kirjeitä kirjoiteltiin, mutta ei sitä nyt hirveästi niin kuin silleen ollut semmoista yhteyttä. Että se on niin kuin tänä päivänä se on niin erilaista ja se muovaa tätä ihmisten olemista ja käyttäytymistä myös suhteessa terveyteen ja sairauteen. Ja sitten se, että Suomessa tietysti tämä, että terveydenhuoltohenkilökunnassa olisi maahanmuuttajataustaisia työntekijöitä, niin se ei silloin vielä, kun me tätä tutkimusta tehtiin noin 10 vuotta sitten, niin se ei silloin ollut ehkä hyvinkään tavallista. Tänä päivänähän se täällä Etelä-Suomessa on jo melko lailla tavallista, mutta meillä siellä Joensuun seudulla esimerkiksi ei. No ehkä venäläisten kohdalla venäläisiä lääkäreitä ja hoitajia on enempi, mutta ei muita kansallisuuksia niinkään paljon. No tämä on tämä suomalainen transnationaalinen todellisuus. No tässä on ihan tämmöisiä tuttuja faktoja, että tuo maahanmuuttajien määrä saattaa olla jo isompikin, en tuorempaa tietoa löytänyt kuin tuon 2015. Ja tietysti se säväytti meitä kovasti ja värisytti tämä, kun niitä turvapaikanhakijoita tuli niin paljon silloin toissa vuonna. Ja siitä seurasi monia asioita. Mutta edelleenkin niin, että maahanmuuton syitä on hyvin paljon erilaisia, että tämä pakolaiset ja turvapaikanhakijat on itse asiassa pieni minoriteetti, mutta muistakin syistä tänne tullaan. Ja ihmiset on hyvin erilaisia taustaltaan ja sekin vaikuttaa siihen heidän terveyteen ja heidän sairauskäyttäytymiseensä, että mistä syistä. Että monethan on ihan hyvin toimeentulevia ihmisiä ja he osaavat kyllä toimia hyvin tässä yhteiskunnassa. No tässä on sitten vaan tämä
Tämä Peter Kern on kirjoittanut kirjankin tästä transnationaalisesta osaamisesta. Ja siihen liittyy tämmöinen analyyttinen, emotionaalinen, luova, viestinnällinen ja toiminnallinen taito. Et niistä ihan muutaman sanan tässä sanon. Et ne oli niin kuin meillä semmoisena teoreettisina viitekehyksinä, kun me tehtiin se mittari, jolla me kysyttiin näitä asioita. Ja niissä korostetaan nimenomaan sitä, että se maahanmuuttaja on itse keskiössä siinä oman kulttuurinsa ja tilanteensa asiantuntijan. Tässä haastattelussa, kun me tehtiin, niin me haastateltiin silleen samasta hoitotilanteesta hoitajaa, lääkäriä ja maahanmuuttajaa. Ja kaikilta kysyttiin niin kuin periaatteessa samoja asioita. Ja me arvotettiin niin kuin se maahanmuuttajan näkökulma ihan samanlaisena kuin jonkun ammattilaisenkin arvio siitä tilanteesta. Että sitä ei sillä tavalla ajateltu, että se osaakohan se nyt siihen oikein vastata tai väärin, että se pitäisi aina ajatella sillä tavalla, että se maahanmuuttaja on niin kuin se oma asiantuntija siinä tilanteessaan. Ja se, että niitä elettyjä kokemuksia ja sen asiakkaan kohdalla pitäisi tehdä näkyväksi ja ymmärrettäväksi. Ja sitten pitäisi nähdä se koko maahanmuuttajan se koko kokonaisuus, että mistä hän on tullut ja mihin hän on tullut ja mitä kaikkea siinä on tapahtunut. Sillä kaikilla on merkitystä sille potilaan psyykkiselle terveydelle ja myöskin psyykkiselle terveydelle, ehkä muullekin terveydelle. Ja sitten tämä tämmöinen aito kiinnostus tästä potilaan tilanteesta, että se on tietysti kaikessa hoitotyössä lähtökohtana, mutta myöskin tässä se sellainen motivaatio siihen ihmisen hoitamiseen ja auttamiseen. Se pitää ihmisellä olla, se pitää sillä työntekijällä olla, joka työskentelee maahanmuuttajien kanssa. Pitää ymmärtää perheen ja suvun ja yhteisön merkitystä, sitä ei saa yliarvioida, mutta se pitää ottaa huomioon. Ja sitten tietysti se, että tässäkin, niin kuin se oli se mun ensimmäinen artikkeli, että tulkin käyttö oli huomioitu, niin kun se liittyi siihen viestinnälliseen ulottuvuuteen, niin sekin, että se viestinnällisyys on todellakin muutakin kuin se tulkin käyttö ja tulkin hankkiminen, että siinä on niin kuin hyvin paljon tämmöistä muusta viestintää ja ilmapiirin luomista ja sellaista, että ihmiset niin kuin rohkaistuu kysymään asioita ja osallistumaan siihen omaan tilanteeseensa. Sinnikkyyttä arvostetaan voimavarojen näkemistä ja tämmöisen yhtenevän näkemyksen löytymistä, että se on tässä erittäin tärkeä tässä meidän viitekehyksessä, jos niin voi sanoa, että syntyy semmoinen dialoginen yhteistyösuhde, että ja löytyy semmoinen yhteinen näkemys, että mistä tässä nyt on kysymys ja mitä tehdään ja mitä odotetaan tulevaisuudelta. Ja sitten että se ei ole niin kuin myöskään niin, että se hoitotilanne olisi jotenkin vaan sen ammattilaisen vastuulla, että miten siinä käy. Että kyllä se on niin kuin kaikki, ne on ihan samalla lailla niin kuin osallistuvia siihen tilanteeseen maahanmuuttajat, että heillä niin kuin pitää olla myöskin se vastuu siitä, että se on sellainen hyvä se ja vuorovaikutteinen se tilanne. Ja sitten se voi odottaa parempia tuloksia. No sitten on näitä tutkimustuloksia. Tämä ensimmäinen oli tämmöisistä mielenterveystarpeista ja niiden tunnistamisesta. Ei ole vielä aika. Joo. Ja me yhteensä haastateltiin oli siinä. Siitä on nyt niin pitkä aika, ettei enää muistakaan, mutta ehkä kaiken kaikkiaan pari sataa maahanmuuttajaa ja hoitotyöntekijää ja lääkäriä. Että se oli iso aineisto ja sitten minä haastattelin erikseen sitten pelkästään psykiatriassa olleita asiakkaita ja heidän hoitajiaan. Että, ja kaikki on haastateltu silleen, vaikka se oli strukturoitu kaavake, niin tälleen niin kuin ihan face to face. Se oli hyvin ahkera se Peter Kern, kun hän oli täällä, että me saatiin paljon silloin kesällä aikaiseksi. Ja eli meillä on semmoinen artikkeli, kun on ihan tästä aiheesta tehty, että laajemminkin, jos on joku kiinnostunut, niin eniten mielenterveysongelmia on tietenkin turvapaikanhakijoilla, alle 5 vuotta Suomessa olleille ja alle 30-vuotiaille, että kun niitä verrattiin sitten näihin pysyvästi Suomessa asuviin maahanmuuttajiin, että se oli selkeää, että kun on tultu, niin silloin on enemmän näitä ongelmia. Ja masennus oli kaikista yleisin ja sitten oli tätä tuskaisuutta, unettomuutta ja yksinäisyyttä. Ja sitten tietysti turvapaikanhakijoilla tämä posttraumaattinen
stressireaktio oli yleinen. Ja sitten se, että ennen Suomeen tuloa, sitten kun kysyttiin, että onko ne ennen vai jälkeen Suomeen tuloa tapahtuneet asiat vaikuttanut, niin eniten turvapaikanhakijoilla tietysti vaikutti ne ennen Suomeen tuloa tapahtuneet asiat ja Suomessa koetut asiat vähemmän, kun taas sitten pysyvästi Suomessa asuvilla, niin ne oli niin kuin jäänyt unholaan, enempi unholaan ne aiemmat tapahtumat ja sitten niin kuin korostuu nämä Suomessa tapahtuneet asiat. Ja hoitavat lääkärit olivat lähes puolessa tapauksissa tietämättömiä näistä asiakkaidensa, maahanmuuttajataustaisten asiakkaiden mielenterveysongelmista. Että erityisesti tätä masennusta ja posttraumaattista stressireaktioa ei havaittu. Ja myöskään ei havaittu sitä, että täällä Suomessa koetut asiat ovat yhtä lailla aiheuttavat psyykkistä oireilua kuin ne, että mitä siellä omassa kotimaassa on tapahtunut. Että siihen ehkä kannattaisi kiinnittää myöskin huomioon. Ja että täällä Suomessa tapahtuu tämmöistä tavallaan sekundaaritraumatisoitumista. Ja näihin palveluihin oltiin tyytyväisiä pääsääntöisesti, ja turvapaikanhakijat olivat tyytymättömämpiä hoitoonsa. Tietenkin he oli niin kuin, se heidän tilanne on toisenlainen siinä vastaantulovaiheessa, että arvioivat, että se hoito ei ollut, hoito ei pystynyt auttamaan niissä ongelmissa, mitä heillä oli. Ja mikä vaikuttaisi heidän mielestä parhaiten parantavasti siihen mielenterveyteen, niin turvapaikanhakijoille ne tietenkin liittyy niihin asioihin, jotka auttaisi, että he saisivat sen turvapaikkapäätöksen ja he saisi jäädä siihen maahan. Kun taas sitten pysyvästi Suomessa asuvilla ne liittyy tämmöisiin sosiaalisiin tekijöihin, että olisi töitä ja pääsisi kouluun ja olisi kohtuullinen toimeentulo. Että se on tietysti selkeää siihen tilanteeseen liittyvää asiaa. Ja sitten kysyttiin tähän, että luotettiinko niin kuin meidän apuun tai sitten perinteisiin omiin apuun, niin ei oikein luotettu kumpaankaan. Ja sitten tämä yhtenevän näkemyksen löytyminen. Me kysyttiin siinä oli kymmenkymmentä asiaa tämmöistä keskeistä hoitoon liittyvää asiaa, että mitä mieltä me olimme ja mitä mieltä maahanmuuttajat oli. Esimerkiksi tämmöinen, että terveydentilaa kotimaasta lähetettäisiin ja turvapaikan hakijoista, tuossa on ne prosentit mainittu, niin 37% ei ollut psyykkisiä ongelmia ja 43% oli sitä mieltä, että oli vakava tai jokseenkin vakava. Ja taas Suomessa vastaavasti lääkärit ja hoitajat arvioi ne vähemmän vakavaksi nämä kaikki terveydentilaa koskevat arviot kuin turvapaikanhakijat. Ja siinä on vielä nuo prosenttiluvut. Ja onko turvapaikanhakija ollut tyytyväinen saamaansa hoitoon, niin 46% ilmaisi, että oli tyytyväisiä ja sitten tyytymättömiä ja ei tyytyväisiä oli saman verran. Ja sitten meidän mielestä niin me niin kuin yliarvioitiin, me ajateltiin, että he on tyytyväisempiä tähän meiltä saatuun hoitoon, että puolet niin hoitajista kuin lääkäreistä ajatteli, että ne on kyllä hirmu tyytyväisiä tähän meidän hoitoon, mutta ei ne sitten ollutkaan niin tyytyväisiä. Eikä tämä yhtenevän näkemyksen löytäminen, sitten sitä kysyttiin myös, että onko saanut koulutusta tämmöiseen kulttuuriseen huomioimiseen, niin sillä ei ollut korrelaatioa hoitajien kohdalla tähän lisäkoulutukseen. Ja arvostaako oman kulttuurinsa kuuluvia käytäntöjä liittyen sairaudenhoitoon, niin siinä ei sekään ole niin, että niitä automaattisesti ihmiset arvostaa, niitä oman maansa kulttuuria, että noin puolet arvosti ja sitten toinen oli osittain ja ei. Ja tässäkin me varsinkin hoitajat, yliarvioi tätä, että me ajateltiin, että ne on ihmisille tärkeimpiä ne oman kulttuurin käytännöt, kun ne sitten todellisuudessa oli. Ja tämä, kun löytyi yhtenevä näkemys, niin tämä korreloi hoitajien kohdalla sitten siihen lisäkoulutuksen tarpeeseen. Että se on ehkä ihan hyvä asia, että sitten kuitenkin niistä kulttuurista puhutaan, että sitten sitä osaa arvioida paremmin. Ja tämä oli se, mistä oli se suurin konsensus kaikilla tietenkin, että länsimäinen lääketiede ja sen käytännöt, niin ne oli niitä arvostetaan niin maahanmuuttajien kuin sitten mekin oltiin sitä mieltä, että kyllä ne varmaan arvostaa ja kyllä arvostivatkin.
Ja sitten tämmöistä yhdistelyä, että länsimaisen lääketieteen ja oman kulttuurin yhdistely, ja kysyttiin myöskin, niin se oli myös sellainen, että niin kuin, se on kyllä jossain luin, että se on itse asiassa aika vaikeaa, se semmoinen yhdistely käytännössä. En osaa sitä nyt tässä sanoa, mutta se oli semmoinen, että puolet ja puolet arvosti ja ei. Ja tässä hoitajat ja lääkäritkin oli silleen niin kuin, että sekä että oli sitä yliarviointia ja aliarviointia. Ja käyttäänkö säännöllisesti lääkärin määräämää lääkitystä, niin suurin osa maahanmuuttajista oli sitä mieltä, että kyllä hyö käyttää. Mutta me taas oltiin sitä mieltä, että no ei ne nyt varmaan käytä niitä lääkkeitä, että ne ottaa vaan ne reseptit, mutta ei ne niitä syö. Mutta siinä jos oli tämä yhtenevä näkemys, niin myös tässä se sitten hoitajien kohdalla korreloi lisää koulutukseen, mitä olivat saaneet. Ja käyvätkö säännöllisesti lääkärin hoitajan sovitulla vastaanotoilla, niin maahanmuuttajat olivat sitä mieltä, että he aina on tullut vastaanotoille. Ja tässä hoitajilla oli siihen ja lääkärillekin melko lailla yhtenäinen näkemys, että kyllä vastaanottokäyntiä noudatetaan hyvin. Ja tämä oli semmoinen niin kuin tulevaisuuteen suuntaava, että miten he ajattelevat, onko siitä hoidosta, mitä he nyt ovat saamassa suomalaiselta lääkäriltä tai hoitajalta, että onko sillä niin kuin kantavuutta ja jatkuvuutta tulevaisuudessa, niin puolet oli sitä mieltä, että kyllä näillä mennään ja selvitään. Ja tässäkin me ammattilaiset oltiin niin kuin luottavaisempia, että kyllä ne varmaan nyt luottaa siihen, että ne pärjää, kun ne on meiltä näin hyvät hoidot saaneet. Ja tässä kohdalla lisäkoulutuksella oli merkitystä niin lääkäreiden kuin hoitajien kohdalla. Ja sitten kysyttiin tätä kulttuurin kuuluvasta hoidosta, onko apua jatkossa, niin tähän maahanmuuttajatkin on sitä mieltä, että aika epätodennäköistä, että niistä olisi heille hyötyä. Mutta tässäkin me hoitajat varsinkin ajateltiin, että kyllä ne varmaan luottaa niihin kulttuurin mukaisiin hoitoihin. Ja se oli siitä viimeinen. Ja sitten tämä transnationaalinen osaaminen, niin tätä me sitten kysyin sellaisessa, että mulla oli 20 maahanmuuttajataustasta potilasta ja sitten heidän hoitajat, että tässä ei ollut lääkäriä mukana. Me yksinkertaisesti vähän tätä asetelmaa sitten, kun jäin yksin tätä tutkimusta tekemään, niin sitten kysyin, että näitä transnationaalisen osaamisen osa-alueita, että miten ne ja mulla oli tämmöiset ihan nämä koordinaatit, että mitkä kuvaset oli hyvä, kohtuullinen ja huono. Ja niistä laskettiin semmoiset keskiarvot jokaisesta osa-alueesta. Tämä seuraava taulukko on vähän tämmöinen niin kuin vähän hankala, mutta siis tässä tämä hyvä on tämä sininen ja huono on punainen, niin tällä emotionaalisella alueella niin kuin itse arvioituna se oli yhteneväistä ja sitten ehkä huonointa oli tässä merkittävästi huonoin tällä toiminnallisella alueella. Nyt kun me en ole avannut tietysti tässä ajassa näitä, että mitä näihin kaikkiin liittyy, mutta se toiminnan oli nimenomaan sitä käytännön työtä ja neuvottelua ja erilaisten vaihtoehtojen löytämistä sen potilaan kanssa. Ja myöskin se viestinnällinenkään ei ollut niin hyvä kuin me oli hoitajina ajateltu. Ja sit me muistaakseni avasin niitä tähän vielä ehkä niin kuin sanallisesti, mitä siellä oli, että maahanmuuttajilla se semmoinen oma aktiivisuus ja osallisuus itse asiassa, se oli aika huono. He itsekin sen arvioi, että ei he ole sellaisia osallistuvia, eivätkä osaa esittää vaihtoehtoja. Mutta siis sehän on paljon kiinni siitä, että minkälainen se ilmapiiri on, että onko se sellainen niin kuin dialoginen ja että sellainen, että siinä voisi esittää kysymyksiä, että se sellaisen ilmapiirin luominenhan taas on myös meidän tehtävä. Mutta että semmoista dialogia ja kyselevää siinä ei mahdollisesti ole syntynyt. Ja oma kiinnostus ja arvostus sitä niitä työntekijöitä kohtaan arvioiti hyväksi, mutta se ei sitten taas niin kuin, ei toisin puolin, se ei näyttäytynyt semmoiselta.
Ja sit vastaavasti hoitohenkilön puolella tämä kannustus ja vaihtoehtojen tarjoaminen ei ollut, sitä ei osattu ehkä sitten kuitenkaan siinä tilanteessa tuoda esille. Ja tämmöistä luovuutta ei mitenkään tietoisesti käytetä, mutta minä nyt en tiedä, käytetäänkö sitä muutenkaan millä hoitotyössä sitä luovuutta tai vastaanottotilanteessa. Ja kannustetaanko meitä missään koulutuksessa semmoisien luovien, vähän semmoisen niin kuin toisenlaisten näkökulmien niin kuin esittämiseen tai semmoiseen toimintaan, että sinällään se nyt ei ole mikään niin kuin erikoinen asia, jos sitä ei maahanmuuttajien kohdalla käytetä. Ja samalla lailla niin kuin me ammattilaisina oltiin sitä mieltä, että me ollaan kiinnostuneita ja arvostetaan maahanmuuttajia, mutta se ei sitten vastaavasti näyttäytynyt samanlaiselta. Että jotenkin semmoista, niin kuin, vähän semmoista rigidiä se oli tässä pienessä aineistossa tämä keskinäinen toiminta. Ja sitten se viestintä, että se nähdään niin kuin hyvin pitkälti tulkkauksena, että siihen sit ei niin kuin ymmärretä, että mitä kaikkea siihen liittyy. Tuosta luottamuksesta mulla oli sellainen, että oma 15 näistä 20 ilmasi kuitenkin, että hyö omahoitajista luottaa potilaaseen. Et 5 oli kuitenkin sellaista, jotka ei luottanut jostain syystä siihen potilaaseen ja hänen tarinaansa. Ja 16 maahanmuuttajaa ilmasi, että ei luottanut omahoitajaa. Nämä ei mennyt pareittain, eli silloin siinä niin kuin yhteensä niissä hoitosuhteissa oli enemmän tämmöistä epäluottamusta kuin vaan tämä 4 ja 5. Ja omahoitajat ilmaisivat tietenkin ammattinsa puolesta varmasti, että he toimivat luottamuksellisesti, mutta maahanmuuttajissa oli sen verran rehellisyyttä, että ne jo sanoivat, että ei kaikki mennyt ihan, että silloin 12 oli sitä mieltä, että ei ehkä toiminut sillä tavalla, että herättäisi luottamusta. Ja sitten sit me kysyttiin tämmöinen mukava kysymys, sieltä löytyi 6 tämmöistä hyvää transnationaalista paria, jotka niin kuin molemmat niin kuin, että se niin kuin ne natsasi. Ja sitten me näistä 6, tästä nyt ei voi todellakaan tästä tehdä mitään niin kuin absoluuttista totuutta, mutta minusta tämä oli vaan niin kuin kiva sitten katsoa, että mitä sieltä taustalta löytyi näillä, joilla niin kuin oli, että oliko niillä jotain semmoisia yhdistäviä tekijöitä. No omahoitajat kaikki oli naisia ja ei ollut koulutusta kulttuurisesta huomioimisesta. Kaikilla oli, paitsi yhdellä, se poikkeama tässä, että oli maahanmuuttajataustaisia ystäviä. Se kysyttiin siinä niissä taustatekijöissä. Ja kielitaitoa oli jonkun verran ja oli semmoinen kiinnostus etsiä tietoa tämän potilaan niin kuin kulttuurisesta taustasta. Ja sitten tämä oli se kysymys, jota minä en olisi halunnut laittaa sinne, mutta Peter Kerr sanoi, että laitetaan. Että henkilökohtainen kiinnostus. Sillä kysyttiin, että oletko henkilökohtaisesti kiinnostunut maahanmuuttajan niin kuin siitä tilanteesta. Ja sitten vastaavasti maahanmuuttajilta nyt ei kysytty niin, vaan se kysyttiin, että arvostatko sitä luottamusta, arvostatko sitä työtä, mitä tämä työntekijä tekee sinun kanssa ja sinun eteen, tai jotenkin se näin meni. Että mun mielestä niin kuin meillä täällä Suomessa korostetaan hirveästi sitä, että ei mitään semmoista henkilökohtaista kiinnostusta meillä ammattilaisilla ei ole, että me hoidetaan ne asiat ja siinä ei semmoisia elementtejä ole. Ja sen takia minä sanoin tälle Peterille, että me ei täällä Suomessa tällä tavalla ajatella, eikä tämmöistä oikein ole hyvä kysyä. Mutta hän sanoi, että kysytään. Ja kysyttiin, ja se oli hirmu helppo kysyä, koska ihmiset vastasivat siihen hirmu selkeästi, hoitajat, että ne sanoivat joko, että kyllä tai ei. Ei ne niin kuin sitä miettinyt, ne sanoivat, että ei, koska tämä on vaan mun potilas. Ja sitten taas ne, jotka sanoivat kyllä, niin ne sanoivat, että totta kai he on kiinnostuneita, että miten tällä ihmisellä menee. Ja heillä on semmoinen huoli ja kiintymys jotenkin tähän potilaaseen. Vähän semmoinen niin kuin me ehkä niin kuin toivottaisikin, että olisi semmoista henkilökohtaisempaakin kiinnostusta siihen potilaan tilanteeseen. Mutta näillä kaikilla, joilla oli tämä yhtenevä näkemys, niin näillä oli tällainen henkilökohtainen kiinnostus. Ja kaikkien tämmöisten omahoitajien oli helppo luottaa siihen omaan potilaaseen, ei ollut epäluottamusta, ja he arvioivat niin kuin kykenevänsä hoitamaan tätä potilasta hyvin niiden yhteisesti katsottujen tarpeiden mukaisesti. Maahanmuuttajilla taas vastaavasti ne oli naisia,
Ja ne oli suuri osa, oli, tai siis kaksi Suomessa pysyvästi asuvaa ja kaksi turvapaikanhakijaa, ja ne oli niin kuin avohoidon asiakkaita, että ne on tietysti vähän niin kuin parempi vointisia, eikä ollut tämmöistä vakavaa psyykkistä ongelmaa. Suomea osattiin jonkun verran, ja se luottamus oli siihen, että se hoitaja pystyi häntä auttamaan, ja hoidon tuloksiin oltiin tyytyväisiä, ja tähän hoitoon sitoutuminen oli hyvää. Ja yhteinen näkemys psykiatrisen häiriön vakavuudesta. Että tämmöisiä niin kuin yhteisiä tekijöitä tämmöisen niin kuin hyvien transnationaalisen parien taustalla oli. Ja nyt ollaan... No me on nyt tosi nopeasti kyllä, no, sitten voidaan keskustella, no hyvä. No sitten tämmöisen niin kuin transnationaalista kohtaamista, että mitä siinä niin kuin voisi tehdä, että se olisi vähän helpompia. Nämä nyt tietysti on tästä minun tutkimustuloksista, mutta kyllä minä hyvin pitkälti tämän oman kliinisen työn kokemukseni perusteella voin sanoa, että kyllä minusta on helppo yhtyä näihin näkemyksiin. Eli kyllä se sellainen aito kiinnostus siitä potilaan tilanteesta ja semmoinen paneutuminen siihen potilaan tilanteeseen, niin se on niin kuin se tärkein asia. Ja se semmoinen aito halu auttaa ja motivaatio auttaa, että sitä ei kyllä niin kuin, siinä ei auta, vaikka me tiedettä siitä kulttuurista ja kaikki perinteisen hoitamisen keinot sieltä omasta kulttuurista ja osattaisi niitä siihen hoitosuhteeseen tuoda, jos meillä ei ole semmoista aitoa kiinnostusta siihen potilaan auttamiseen. Et se on siinä se kaikista tärkein, ja potilas tietää sen ja potilas aistii sen. Jos sitä ei ole, niin se luottamus on vaikeampi synnyttää ja hyviä hoitotuloksia on vaikeampi päästä hoitoon, sitoutuminen on vaikeampaa. Tämä on se fakta, mikä on meidän suomalaisten psykiatristen potilaiden kohdalla ihan sama asia. Se on maahanmuuttajien, se on turvapaikanhakijoiden, se on kenen kohdalla tahansa. Hyvä on, että me tiedetään niin kuin asioita ja siihen paneutumiseen ja kokonaisvaltaiseen hoitoon kuuluu se, että me yksilöllisesti, jos me hoidetaan yksilöllisesti potilasta, jos se on maahanmuuttajatausta, niin me otetaan sitten selville monenlaisia asioita hänen hoitamiseensa liittyen ja kulttuurinsa liittyen, mutta tämä on se tärkein asia. Ja tämmöinen kaikenlainen vallankäyttö, niin psykiatriset potilaat on sille ehkä herkistyneitä muutenkin, mutta että turvapaikanhakijat varsinkin, niin semmoista valta-asema, semmoista pitäisi välttää. Ja tämmöinen yhteisen näkemyksen löytäminen ja dialogin löytäminen, että se on tärkeää. Ja se, että jos meillä on niin kuin asioita, jotka meitä askarruttaa ja me halutaan kysyä, niin että mitenhän se on siellä, niin kysytään sieltä potilaalta itseltään, että miten sä oot hoitanut näitä asioita ja miten siellä teidän kulttuurissa nämä hoidetaan. Ja sitten katsotaan, että voiko niistä jotain niin kuin ottaa siihen kumppaniksi siihen hoitamiseen, jotain semmoista asiaa. Mutta jos ei voida, niin sitten se pitää sanoa suoraan, että me ei voida tehdä näin, että se on kontraindusoitua tai jotain, että sitten niinku on tämmöiset selkeät sävelet. Puhutaan, kysytään. Ja sitten tietysti, kun on tämä transnationaalisuus, tämä pääkäsite, niin se, että nähtäisiin tämä potilaan tämmöinen transnationaalinen todellisuus ja vähän laajempi kokonaisuus, missä tämä maahanmuuttaja elää. Ja sitten tämä, mikä tuli niissä tuloksissakin, että se semmoinen kannustus semmoiseen dialogisuuteen, kysymiseen ja näkemysten esittämiseen, että tietysti siellä arjessa on monesti kiire ja vastaanotolla on lyhyt aika ja ei olisi paljon aikaa, mutta kyllä se kyllä siihen tässä tapauksessa kannattaa varata sitä aikaa. Ja myöskin siihen, että se sellainen ajatus, että kaikki maahanmuuttajat tai turvapaikanhakijat olisivat jotenkin semmoisia uhreja ja reppanoita, niin ei voi olla niinkin, mutta että uskokaa siihen selviytymiseen ja sinnikin suuri osa selviää niistä asioista ja maahanmuutosta ja kaikista sen tuomista koettelemuksista. Ja suurin osa ei sairastu psyykkisesti koskaan tämän prosessinsa aikana, että selviytymistä ja sinnikkyyttä näissä ihmisissä on paljon. Siihen kannattaa senkin varaan laskea. Ja sitten se, että mitä niin kun ehkä itse huomasi silloin, kun sitä työtä teki, että se dialogisen sen yhteisön merkitys, että ehkä perheen kanssa vielä jotenkin niin kun tehtiinkin sitä yhteistyötä, mutta ehkä semmoinen laajempi yhteisö, niin ei me sitä osattu kyllä huomioida.
Ja sitten niin kuin noissa tuloksissa tuli tämä, että me niin kuin mielellään jotenkin yli- tai aliarvioidaan sitä kulttuurin merkitystä, että sekin kannattaa kysyä potilaita. On potilaita varmaan tai maahanmuuttajia, joille on tärkeitä ne kulttuuriset asiat ja arvot ja käytännöt ja niiden huomioiminen, mutta on sitten semmoisia, joille niillä ei ole niin paljon merkitystä. Ja sitten tämä luovuuden näkyminen siinä, että osattaisiin niin kuin luoda tämmöisiä uudenlaisiakin hoitokäytäntöjä. Kun meillä on uudenlainen asiakaskunta ja uudenlainen tilanne, niin sitten voitaisiin luoda, vaikka meillä on hyvin standardoinut nämä terveydenhuollon kaikki järjestelmät ja menetelmät, miten toimitaan, mutta että mahdollisuuksien rajoissa. Ja sitten myöskin se, että se on raskasta työtä. Se psykiatria ja maahanmuuttajien psykiatriassa työskenteleminen on raskasta ja haasteellista. Että siinä pitää tunnistaa myös omat rajansa, että joskus ei voi vaan auttaa. Ja silloin pitää se nähdä ja ohjata maahanmuuttaja jotenkin toisten palvelujen piiriin tai josta häntä voidaan auttaa tai jakaa sitä työtä muuten, mutta tilanteet on hyvin vaikeita, että sekin on hyvä itselleen myöntää. No tämmöinen Nancy J. Adler on sanonut, tämä on ihan Colin kulttuurimaisemat tuossa ylhäällä, että sitten voi tämmöisen lauseen laittaa siihen alle, että hän on näitä vieraita, ehkä tämmöistä viestintää liikemaailmassa enemmän tutkinut, että se ei ole se vieras kulttuuri, vaan se oman kulttuurin tuntemus ja sen vaikutuksen tiedostaminen. Että kyllä se minustakin, vaikka en nyt tätä kulttuuria sillä tavalla niin kuin ehkä mielestäni ylikorosta, mutta että kyllä se auttaa tässä asiassa, jos me ollaan niin kuin perillä tästä niin kuin omasta, että mikä tässä meidän toiminnassa on kulttuurista ja meidän näkemyksissä ja ehkä ihan siinä meidän käytännön työssäkin, että mikä on niin kuin semmoista meidän kulttuuria, että me osataan sitten niin kuin ajatella, että mikä tässä voisi olla vierasta sille, joka tulee toisesta kulttuurista. Että kyllä se semmoinen, niin kuin, ei se nyt pahasta ole, jos siihen omaankin kulttuuriin tutustuu. Ja sillä tavalla voi ajatella, että sitten ymmärtää sen, että miksi toiselle se oma kulttuuri on niin tärkeää, kun ymmärtää sen, että mulle on tärkeää nämä Karjalan piirakat ja koli ja tämmöiset asiat, että jollekin mulle se on joku muu asia. Ja tämä on myös sieltä Pielisjoen varrelta. Kiitoksia teille, ja tuo lause on varmaan teille monissa koulutuspäivissä laitettu viimeiseksi lauseeksi, mutta se on minusta hyvä lause. Kiitoksia.